Hei, mun nimi on Sari ja toimin Väestöliitossa seksuaalineuvojana ja seksuaalikasvattajana. Tämän verkkoluennon aiheena on porno. Mitä se oikein on ja miksi sitä katsotaan? No porno tai pornografiahan esittää useimmiten seksiä ja myös alastomuutta. Ja sen nähdään olevan osa niin sanottua viihdeteollisuutta. Ja sen tarkoituksena on toki kiihottaa sen katsojaa. Suomessa pornolehden myynti ikärajanaan on 15 vuotta, jos miettii siis pornolehtiä. Pornovideoiden puolestaan 18 vuotta. Ja toki varmasti suuri osa pornosta tällä hetkellä onkin tuolla netin syövereissä. Ja pornosivustot ovat määritelleet ikärajaksi sen 18 vuotta, mutta eihän sitä nyt tietysti suurimmalta osalta kukaan millään tavalla esimerkiksi kontrolloi tai vahdi. Mutta myöskin pornossa esiintyjien, eli jotka näkyy näissä pornofilmeissä tai videoissa, niin heidän on lain mukaan oltava täysi-ikäisiä. Vaikka joskus siellä esimerkiksi fantasioissa esimerkiksi leikitelläänkin näillä ikäsuhteilla, niin he ovat kuitenkin täysi-ikäisiä, vaikka he saattavat näytellä nuorempia kuin mitä ovat. Porno on tosi monenlaista ja syy sille on, että ihmiset kokee tosi monenlaiset asiat kiihottavina. Ja sen vuoksi myöskin pornoteollisuus on päättänyt vastata tähän tarpeeseen tekemällä tosi monipuolisesti erilaisia pornovideoita. Erilaiset seksuaaliset fantasiat, seksitavat, kiinnostuksen kohteet ja viehtymykset, kuten esimerkiksi vaikka fetissit, niin on edustettuna pornossa. Eli pornossa on tosi paljon tämmöisiä erilaisia kategorioita, jossa kuvataan erilaisia seksitapoja tai seksityylejä. Siellä voi olla monenlaisia ihmisiä harrastamassa seksiä yksin, toisen henkilön kanssa tai vaikka ryhmässä muiden ihmisten kanssa. No, miksi pornoa sitten katsotaan? No kaikkihan ei katso pornoa ja sekin on tosi tavallista ja normaalia, ihan täysin fine. Mutta seksi usein kiinnostaa ihmisiä ja siksi myös porno on kiinnostavaa. Pornoa voidaan käyttää esimerkiksi kiihotuksessa, itsetyydytyksessä ja jotkut katsoo sitä esimerkiksi yhdessä esimerkiksi kumppanin kanssa. Ja jos näin tehdään, niin toki siinä on sitten niiden kaikkien osapuolten suostumus mukana. Eli kaikki pornoa katsovat ovat antaneet siihen suostumuksensa. On myös tutkittu sitä, että miksi juuri nuoret katsoo pornoa. Ja usein syynä on siis se, että nuoret etsii sieltä tietoa siitä, että miten sitä seksiä tehdään. Ja moni nuori haluaa tietää esimerkiksi, että miltä ne erilaiset seksitavat tai vaikka esimerkiksi sukuelimet näyttää. Kuten sanoin, pornoa katsotaan usein itsetyydytyksen yhteydessä, koska se näyttää ihmisten sukuelimiä lähikuvassa ja siinä näytetään seksiä. Pornossa on usein eri ikäisiä ihmisiä, eri kokoisia ihmisiä ja eri näköisiä ihmisiä tekemässä sitä seksiä. Pornoa katsoo heterot, homot, sukupuoleltaan moninaiset ihmiset, eli ihan tosi kaikenlaiset ihmiset. Ja sen vuoksi myös pornossa näytetään monenlaisia ihmisiä ja erilaisia seksitapoja. Loppujen lopuksi suurimmalla osalla pornossa niin ne on tämmöisiä käsikirjoitettuja filmejä tai videoita. Ja pornokuvauksessa käytetään erilaisia tehokeinoja ihan samalla tavalla kuin, niin kuin elokuvissa tai televisiosarjossa. Eli siellä on valomiehiä, siellä maskeerataan, editoidaan kaikki nämä filmit ja käytetään erilaisia kuvakulmia, että näyttää mahdollisimman hyvältä, suurelta tai että mikä onkaan sen käsikirjoittaa esimerkiksi visio juuri siitä pornovideosta.
Eli siellä on käsikirjoitus ja näyttelijät seuraa sitä käsikirjoitusta. Ja näyttelijöillä on repliikit, jotka on sovittu etukäteen. Ja näissä käsikirjoituksissa on siis erilaisia tarinoita, jotka ei monesti on, ei olisi ehkä in real life, eli todellisessa elämässä esimerkiksi laillisia. Esimerkkinä vaikka, kun vanhempi harrastaa seksiä esimerkiksi lapsensa kanssa tai opettaja harrastaisi seksiä esimerkiksi oppilaansa kanssa. Eli siellä pelataan aika paljon tämmöisillä niin kuin fantasioilla ja mielikuvilla, ja ne ei todellakaan ole siis niin kuin todellisia tilanteita. Pornovideoissa esiintynyt ihmiset on siis näyttelijöitä, ja kuvaajat etsii heistä ja heidän kehostaan sellaisia kuvakulmia, jotka näyttää videossa hyvältä. Pornossa feikataan tosi paljon, eli esiintyjien karvotukset esimerkiksi usein poistetaan ihan vain siksi, että penis näyttäisi suuremmalta tai että kuvissa esimerkiksi pimppi näkyisi paremmin siellä videolla. Pornoelokuvissa usein myös sperma saattaa olla tämmöistä vesiperunajauhoseosta, jotta se olisi tarpeeksi vaaleeta ja se näkyy myös paremmin niissä kuvissa. Yhtä pornovideota voidaan tehdä tosi monta tuntia tai jopa päiviä, ja näitä kohtauksia on useita. Toisaalta pornossa näkyy harvoin itse filmillä sitä, kun laitetaan esimerkiksi liukuvoidetta, joka on varmasti jokaisen pornoelokuvassa esiintyvän ihmisen luottotuote. Pornossa harvoin näkyy esimerkiksi kondoomien tai suuseksisuojien käyttöä. Se, että miten pornossa tai pornoelokuvissa työskentelevät näyttelijät pitävät huolta seksuaaliterveydestään, niin on itse asiassa se, että he käy 2 viikon välein seksitautitesteissä, että he kyllä pitää tosi hyvää huolta siitä, että he itse pysyvät terveenä, että he eivät myöskään sairastuta tai jaa seksitautia näille pornokollegoilleen. Ja se on myös tärkeää tietää, että pornoelokuvissa kaikessa tehdään yleensä työsopimus, ihan niin kuin kaikessa normityössä. Eli näyttelijät ovat sopineet tässä työsopimuksessa esimerkiksi sen, että millaista seksiä he suostuvat harrastamaan. Porno on ihan samanlaista työtä kuin mikä tahansakin, ja pornossa työskentelevät näyttelijät näkevät toisensa työkavereina. Eli hyvin harvoin, vaikka siellä saattaa olla niin kuin viehtymystä suuntaan tai toiseen, mutta pääsääntöisesti he näkevät toisensa kollegoina. Nämä seksiasennot on vaan tätä kameraa ja katsojaa varten, ei sitä seksikumppania varten, kenen kanssa siis harrastaa sitä seksiä. Ja pornossa voidaan käyttää rajuja otteita, jotka liittyy siis tähän seksiin. Siinä voi olla esimerkiksi kuristamista tai suuseksissä tämmöistä syväkurkuttamista, joka aiheuttaa ihmisissä useimmiten semmoisen kakomisreaktion, mutta nekin on siis sovittu. Ja pornossa voi olla läpsimistä, alistamista niin kehollisesti kuin sanallisesti, mutta kaikesta tästä on siis sovittu etukäteen ennen kuin nämä kuvaukset on siis alkaneet. Ei ole yhtään tavatonta, etteikö porno välillä ahdistaisi tai tuolla netissä esimerkiksi törmäisi semmoiseen materiaaliin, joka voi hämmentää ja jäädä pohdituttamaan tosi pitkäksikin aikaa. Ja se on ihan vaan siis sen takia, että koska se porno on ikään kuin niinku fantasiaa ja se on keksittyä ja se on käsikirjoitettua, niin sen takia siinä pornossa voi tapahtua myös tosi monenlaisia asioita. Pornossa esitettävät asiat voi kokea kiihottavina, vaikka todellisuudessa pornossa esittäviä asioita ei haluaisi todellisuudessa. Esimerkiksi jos siellä on jotain väkivaltaista käytöstä, kuten esimerkiksi olisi vaikka joku raiskauskohtaus tai muuta vastaavaa, niin ihminen voi kyllä siitä kiihottua, mutta samaan aikaan myös ymmärtää, että no en halua tulla raiskatuksi tai en halua raiskata. Myös jotkin pornon alalajit, eli nämä kategoriat, voi tuntua kummallisilta.
Ja tällöin kannattaa sitten miettiä, että no kannattaako tämmöistä pornoa sitten esimerkiksi katsoa. Eli kun sitä pornoa, näitä niin kuin kategorioita on niin monenlaisia, niin kannattaa paljon myös pohtia sitä, että missä se oma jotenkin viehtymys ja kiihottuminen esimerkiksi menee. Ja jos ei kiihotu, vaan alkaa joka kerta ahdistamaan vaikka tosi paljon, niin sitten kannattaa vaikka pitää taukoa tai pohtia, että kannattaako pornoa ylipäätänsä katsoa. Toki on myös sellaista pornoa, joka on laitonta, eli rikollista. Ja jos tämä pornon katsominen esimerkiksi jää sulla jollain tavalla mieleen tai se ahdistaa sua tai muuta vastaavaa, niin pornosta voi myös puhua. Eli vaikka jollekin luottoaikuiselle tai sit hakeutua esimerkiksi nuorille suunnattuihin nettipalveluihin tai soittaa puhelinpalveluihin tai muuhun vastaavaan. Paljon puhutaan aina siitä, että pornosta ei kannata ottaa mallia ikään kuin tämmöinen niin kuin oikeaan seksiin tai seksielämään. Riippumatta siitä, että puhutteleeko porno omia mieltymyksiä vai ei, niin on toki hyvä muistaa, että siitä ei ainakaan kannata ottaa mitään paineita, että minkälaisista asioista pitäisi kiihottua tai minkälaisiin asioihin vaikka seksissä pitäisi pystyä tai jotenkin saada semmoista niin kuitenkin kaavaa tai mallia, että näin seksissä toimitaan tai että näin seksin pitäisi jotenkin niin kuin näyttää tai tältä seksin pitäisi tuntua, kun siellä sitten niin kuin huudetaan esimerkiksi kurkkusuorana. Ei, se on vaan käsikirjoitettua ja se on vaan yksi tämmöinen niin kuin seksin muoto, jota vaan näytetään ihmisille. Eli se, mikä on ehkä kaikista oleellisin ero pornossa ja ikään kuin oikeiden ihmisten seksissä on se, että pornossa on tärkeää se, miltä se seksi näyttää, ei se, miltä se tuntuu, mitä taas ikään kuin, niin kuin tässä in real life seksissä, niin se on se kaikista tärkein homma. No mitä pornossa ei näytetä? No siinähän ei kyllä harvemmin näytetä esimerkiksi sitä, että kun vaatteet vähenee tai suudellaan tai tehdään jotenkin se päätös esimerkiksi siitä, että hei, että nyt olisi ihan akismailla ja jotenkin niin kuin siirtyä esimerkiksi vaikka makuuhuoneen puolelle. Tai siinä harvemmin näytetään tai jotenkin selvitetään esimerkiksi sitä, että mikä toisesta tuntuu hyvältä tai mikä toisesta ei tunnu hyvältä. Pornovideolla ei ole pissa- tai juomataukoja. Pornovideolla on harvemmin kuukautisia tai sitä tilannetta, kun kondoomia esimerkiksi laitetaan tai käytetään suuseksisuojia tai lisätään vaikka liukkaria tai kun erektio esimerkiksi lopahtaa tai kun raajat puutuu. Pornovideolla ei näytetä, jos joku asento tuntuu esimerkiksi näyttelijästä epämukavalta tai jos seksi esimerkiksi tekee kipeätä tai esimerkiksi sitä, että toinen henkilö esimerkiksi päättää, että no hän ei haluakaan seksiä ja tilanne keskeytetään. Koska pornon tarkoituksena on herättää kiihottuminen, niin voi olla, että sieltä esimerkiksi jotkut ihmiset löytävät oman seksuaalifantasian. Useimmat seksuaalifantasiat onkin sellaisia, joita on mukava katsoa, mutta niiden toteuttaminen ei oikeassa elämässä oikeastaan kiinnosta tai se ei välttämättä ole laisinkaan mahdollista, koska se on esimerkiksi rikollista. Pelkkään pornon tukeutuva käsitys seksistä ja seksuaalisuudesta onkin yleensä yksipuolinen, koska pornon tarkoitus on saada ihminen kiihottumaan nopeasti. Ja ne onkin yleensä ne pornofilkat aika lyhyitä klippejä. Mutta porno ei siis kuvaa oikeaa elämänseksiä, sillä kaikki se, mikä näyttää pornossa hyvältä, ei välttämättä todellisuudessa tuntuisi hyvältä. On myös totta, että pornoon voi muodostua riippuvuus, eli addiktio. Ja usein tämmöinen mahdollinen riippuvuus voi näkyä arjessa siten, että se on ikään kuin semmoista pakonomaista tarvetta katsoa sitä pornoa. Ja se haittaa esimerkiksi koulunkäyntiä
tai työelämää, harrastustoimintaa, seurustelusuhteita tai kavereiden näkemistä. Eli mieluummin jättää kaikki tämmöiset niin sanotut tavalliset arjen askareet ja ihmiset ja velvollisuudet esimerkiksi tekemättä. Ja mieluummin jää sit kotiin vaikka katsomaan sitä pornoa. Silloin voi ehkä miettiä, että nyt voi olla jonkinnäköinen riippuvuussuhde muodostumassa. Tai jos kehossa on koko ajan kovasti esimerkiksi ruhjeita tai haavaumia, eikä pysty lopettamaan sitä sooloseksiä ja pornon katsomista, niin sitten voi miettiä, että onkohan kaikki ihan ok ja kunnossa suhteessani pornoon. Eli jos olet asiassa huolissaan, niin hakeudu esimerkiksi terveydenhoitajan tai seksuaalineuvojen juttusille, tai tule vaikka Väestöliiton nuorten palveluihin. Nuorille suunnattua tietoa ja palveluita seksistä ja seksuaalisuudesta löydät hyväkysymys.fi kautta Nuorten Väestöliitto. Me ollaan myös YouTubessa ja Instagramissa Nuorten Väestöliitto. Kiitos, kun katsoit.